mikä olisi sun semmoinen unelma? Mikä sua inspiroi? Kaivautua syvemmälle tietoon tai jotenkin auttaa muita tai niin kuin tutkia jotain tai luoda jotain tai niin kuin ihmisten välisenä jollain minkälaisia jotenkin kiinnostuksen ja motivaation kohteita sulla on? Hyvä kysymys näin heti aamuun. Joo. Huomenta herätys. Joo. Mutta tosi hyvä kysymys. Tuohan olisi hyvä, jos osaisi vastata sille herää öisin vaan. Mikä on sun se iso unelma? Ehkä mulla ei ole tavallaan nyt sille selkeä. Tämä on se rata, että mä oon enemmän explorative moodissa. Mä etin ja kokeilen kaikkea. Mä oon tosi sillä nojaan kaikkiin uuteen. Mun pitäisi vastata, niin musta tuntuu, että tämä ja elämä voisi olla niin paljon enemmän, että me ei eletä meidän niin ihmispotentiaalissa ja me ei eletä edes elämän potentiaalissa. Että me voitaisiin kasvaa niin kuin elämänä, niin valtavasti voisi elää ikuisesti. Tuolla tulee ihan semmoinen kehonvahvistus. Kehonvahvistus? Joo, semmoista niin kuin, tavallaan kylmät väreet kehon läpi. Siitä mä oon niin kuin tunnistaa, että tuossa on jotain tärkeää tai toi on totta tai toi on... Niin hyvä. Ja siis sähän oot nuori, sulla on niin kuin aikaa ja hirveästi. Sähän voit niin kuin just mukavasti nyt kellua tuossa vaan niin kuin kokeilukohdassa. No mä en mene vielä tohon, voidaan laittaa niin kuin tonne nauhalle, niin sit ei... Aha. Tää on nyt päällä, mutta tää on nyt se kokeilu. Tää on nyt se niin kuin sitten behind the scenes. Mä menen kohta tonne katsoa itteni peilistä, kun ajatellaan, että jotenkin mun pitäisi itse ajatella ja suunnitella ja sitten toteuttaa se. Mutta mun tämänhetkisen kokemuksen ja havaintojen mukaan se ei ole paras tapa, ainakaan mulle. Se, mitä siinä unohtuu, on niinku se kuuntelun osuus. Että sä avaudutkin niinku kuuntelemaan sen sijaan, että sä jotenkin yrittäisit itse päätellä. Koska jokin tietoisuus susta on paljon suurempaa kuin se vaan se järkeilevä ja päättelevä äly. Erityisesti silloin, jos niin kuin suuntaudutaan tulevaan tai aletaan luomaan jotain uutta tai niin kuin suunnata kohti edelläkävijyyttä. Niin tässä, että ei ehkä kuunnella muita, vaan kuunnella jotain itseä. Syvempää. Niin, että se voi kyllä tulla semmoisena niin kuin muiltakin semmoisina pieninä vihjeinä vaikka, että hei, niin kuin joku sanoi jossain sivulauseessa, tarvittaisiin tai oot sä ajatellut tota. Ja sitten se ikään kuin, erottuu sieltä taustasta se joku havainto. Ja sillä tavalla niin kuin antautuu johonkin semmoiselle, kun mä ajattelen näin, tämä on tietysti ehkä vähän elämänkatsomuksellinen näkökulma, että jokaisella meillä on jokin lahja tai sellainen tarkoitus, mihin me voitaisiin käyttää elämää. Ja usein se on semmoinen, mitä me voitaisiin antaa maailmalle. Tästä puhuu esimerkiksi tämä Mihaly, joka on tämä flow-käsitteen kehittäjä. Ja hän sanoo, että sitten kun me niin löydetään se oma lahjamme maailmalle, niin sitten me löydetään niin onnellisuus. Että se onnellisuus tulee niin sivutuotteena. Ja se, että mikä se lahja on maailmalle, erityisesti silloin, jos se on ihan sellaista uutta, mitä kukaan ei ole tehnyt. Ja tämä aika on just semmoista, joka mahdollistaa sitä. Kyllä. Niin silloin on niin kuin valtava iso rooli sillä kuuntelulla, että mä niin jotenkin avaudunkin kohti uutta. Että mä niin kuin katson maailmaa, mä pidän korvat auki, mä myös kuuntelen niin kuin itseäni. Että yksi sellainen naiskeksijä on sanonut näin, että kun vaikka niin kuin keksii, niin jokin tietoisuus aktivoituu. Ja se on just kauhean kivasti sanottu, kun voi ajatella, että niissä on niin kuin monenlaisia tietoisuuksia. Ja sitten jokin semmoinen näkökykyinen ulottuvuus meissä, joka toimii just siellä intuition maailmassa, että se ei ole se niin kuin päättelevä äly, joka kulkee polkua, että näin on aina tehty tai näin on järkevää, vaan se niin kuin hahmottaa jotakin, että hei, voisiko olla ja mitä jos. Ja silloin sieltä alkaakin tulla sellaisia niin kuin vihjeitä, jotka sitten ehkä jotenkin kasaantuu, järjestäytyy. Ja usein se toimii siellä jossain niin kuin tietoisuuden rajalla.
Ja sitä on tärkeää niin kuin kuunnella ja luoda sitten semmoista niin kuin huokoisuutta siihen omaan mieleen. Se on haastavaa tässä maailmassa luoda tilaa sitä. Kuuntelee tilaa, mikä se nyt onkaan, intuition tila, että se koko ajan on stimuloivaa ja uutta ja sä voit koko ajan. Niin, mutta sitten mä ajattelen, että kun meidän se alitajunnan mieli on niin voimakas, niin tossakin voi ottaa semmoisen positiivisen affirmaation, että tämä on niinku ihanaa ja kehityn tässä koko aika ja mä oon päivä parempi tässä. Koska se, niinku, mihin me fokusoidaan, niin se alkaa sitten jotenkin niinku vahvistua. Että sen sijaan, että se olisi niinku haastavaa tai vaikeaa tai näin, vaikka se oiskin, niin tutkimusten mukaan tuossa niinku on hyödyllistä ottaa sellainen asenne. Affirmative, oikein. Niin. Että vaikka se ikään kuin ei olisi totta tai olisi epätodennäköistä tai näin, niin who cares? Mä oon tutkinut väitöskirjassa just luovan prosessin kehittämistä. Ja siinähän ei ole väliä sillä, että onko se niinku ikään kuin totta. Että onko tämä nyt niinku todistettu, onko tämä tieteellisesti todistettu. Vaan sillä, että toimiiko se. Että onko siitä hyötyä. Saako parempia ideoita. No ihan sama sitten, niinku, onko se väärin ideoitu, jos se lopputulos on hyvä. Kyllä. Placebo on ihan oikea asia mielen maailmassa. Joo, kyllä. Just oikein. Mikäs pituinen pätkä? Minkä pituisia sulla on? Tunnin ehkä. Joo. Se on aika pitkä. Vähän. Se on aika pitkä. Se toki saattaa olla lyhyempi. Joo. Et intuitiolla. Joo. Siinäkin. Mulle yksi ihminen sanoi, että se on kuunnellut podcasteista ja sanoi, että mä oon alkanut miettiä, että pitäisikö mä alkaa pitää itse jotain podcastia. Sinä? Niin. Sitten se sanoi, että ihan hirveän hyvä ajatus. Ja sitten se sanoi, että tee sellaisia lyhyitä. Ja sitten mä ajattelin just, että pitäisikö tehdä niinku sellaisia, että siinä on vähän niinku lyhyt osa, mutta sitten on jatko, että se on vähän niinku. Se on tapa tehdä, että niinku rekordattaisiin yhdessä session pitkä ja sitten pilkotaan. Niin, siinä on vähän niinku ehkä jotain sellaisia väliotsikoita tai Näin mä oon yleensä tehnyt, mä laitan otsikot ja joskus jopa, jos on joku tosi hyvä niinku kultamurre, niin mä otan sen erilliseksi videoksi. Mutta se riippuu just, miten paljon haluat tehdä töitä. Et mä ehkä nautin tästä puhumisesta ja tää on se. Ja sitten se editoinnin ja jakelu on mitä on. Et mä laitan ne kokonaisuudessaan sinne ja se on niinku ollut mun strategia. Täytyy kaikenlaista. Mutta se on mun mielestä hyvä, kiinnostava tapa oppia uutta ja puhua ihmisten kanssa, jos tykkää siitä, että puhua ihmisten kanssa. Niin tämä podcast on ehdottoman niin kuin hyvä tapa. Ja sitten mä kyllä niin kuin, jotenkin tykkään kauheasti tuosta sun lähtökohdasta, että kiinnostaa tommoinen niin kuin ihmisyys ja tämä aika ja joku ehkä niin kuin luominen tai uuden käynnistäminen tai mikä se sitten onkaan. Koska monesti erityisesti musta niin kuin nuoret miehet on aika sellaisessa ahtaassa boksissa niin kuin kulttuurisesti. Kyllä. Että jos sä oot tyttö, sä voit olla niin kuin, tiedätkö, prinsessatyttö tai hevostyttö tai urheilija tai mikä tahansa näin. Mutta pojilla musta on niin kuin vähän ahtaampi se boksi, että mitä voi olla ja mitä ei. Se on totta. Ja sitten erityisesti, jos on niin kuin empaattinen tai herkkä tai jotenkin niin kuin itsessään vaikka feminiinipuolet, jotka tästä ajassa on niin kuin älyttömän tärkeitä. Ja nyt mä en puhu niin kuin naisellisuudesta, vaan niin kuin tavallaan siitä, että jos ajatellaan, että niin kuin maskuliinisuus on vähän sellaista niin kuin voimaa ja eteenpäin menoa, niin sitten taas feminiinisyys on semmoista niin kuin sallivaa, kuuntelevaa. Ja niiden pitää olla niin kuin tasapainossa. Ja ne on molemmat. Että jos vaikka ajattelee vaikka nyt niin kuin presidentti, meillä on tullut presidentinvaali. Niin on tärkeää, että presidentillä on niin kuin voimaa, mutta myös, että hän pystyy kuuntelemaan. Että se voimahan ei tarvitse olla niin kuin jotenkin fyysistä voimaa, vaan niin kuin vaikka vakuuttavuutta. Mutta että jotta se olisi kestävää, niin sillä mä ajattelin, että sen pitää pystyä niin kuin avautumaan uudelleen ja kuuntelemaan ja olemaan salliva. Kyllä. Että muuten sitten tulee aika yksipuolista. Kyllä.
Ja sitten niin kuin semmoinen puoli, niin se ei ole itsestään selvä miehille. Sitä niin kuin historiallisesti monesti ajatellaan vähän semmoisena ehkä niin kuin ei niin tärkeänä tai naisellisena tai vähempiarvoisena tai on. Ja erityisesti jos lähtee tekemään jotain uutta, niin siinähän on niin kuin tärkeä just se kuuntelu. Et mä oon puhunut siitä vähän niin kuin kahtena maailmana tai kahtena ajattelutapana. Tämä nousee tuolta niin kuin erityisesti keksijöiden haastattelusta. Et jos voisi käyttää tällaista vertausta, että ajetaan autoa, niin se datan, faktan, analyysin, tutkitun tiedon maailma on ikään kuin se peruutuspeili. Että se on tärkeä. Mutta samanaikaisesti pitää puhdistaa se tuulilasi. Eli mitä nopeampaa se auto kulkee, sen todennäköisempää on, että maisema muuttuu ja tulee uusia juttuja ja miten me hahmotetaan, että mikä on tärkeää. Niin se on se intuition maailma, jossa me avaudutaan niin kuin kuuntelulle, havainnoinnille, tutkimukselle, myös niin kuin vanhasta luopumiselle, Kyllä. asioiden niin kuin vanhojen näkökulmien romuttamiselle ja uudelleen jäsentymiselle. Ja niin kuin mä näen tämän ajan just niin kuin näiden kahden osalta oleellisen. Tavallaan miehille haastavampaa. Siis mä sanoisin näin, että kun on tutkittu näitä vaikka niin kuin ekspertti-intuitiivisia, jotka on siis henkilöitä, jotka intuition kautta voi hakea tietoa, jota heidän ei todistettavasti pitäisi voida tietää. Tämäkin on ihan niin kuin villi-ajatus, mutta tällaista tutkitaan. Kuten niin, esimerkiksi. Niin kuin, missä sitä käytetään? Tai esimerkki, että mikä on tilanne, tämä on tapahtunut. Sitä on tutkittu siis tuolta ihan 70-luvulta saakka. Mun yksi sellainen tuttu, tai siis on tutustunut työni kautta. Nyt hän on ehkä edes mennyt semmoinen MIT:stä väitellyt insinööri muuten. William Couch niin perusti 70-luvulla Yhdysvaltoihin sellaisen kuin Center for Applied Intuition, jos hän tutki tämmöisiä niin sanottuja ekspertti-intuitiivisia, jotka siis, vaikka niin kuin sanotaan näin, että tätä käytettiin myös Yhdysvalloissa tiedustelussa ennen näitä satelliittien ja nykyteknologian aikakautta. Ja myöskin niin kuin Venäjällä tutkittiin paljon. Monilla alueilla on tällaista tutkimusta. Niin, että miten voi hakea tietoa sen intuitiojärjestelmän kautta. Niin suurin osa siis näistä ihmisistä on miehiä. Joo. Että ei se ole mitenkään niin kuin mies-nais kysymys, että naiset on vaan intuitiivisia. Esimerkiksi sehän on totta, että ehkä ei tarvitse mennä siihen. Jatka vaan. Ei kun sano vaan. Mä en tiedä, onko se totuttu, mutta yleisesti, jos katsotaan niin kuin melkein työelämässä, että ketkä ovat niin kuin parhaat, joista tekee eniten duunia, niin kuin top level executives, niin on usein miehiä. Koska miehillä on se jakauma on enemmän, että ne tekee tavallaan enemmän tommosia extreme. Ja ne on kans siinä niin kuin ihan eniten vankilassa. Mutta naisilla on ehkä se vakaampi jakauma. Mutta ne extremes, jos tää nyt puhutaan intuitiosta, ne extreme intuitiot, ne saattaa, ehkä siinä on joku, siksi ne on miehiä. Koska ne niin kuin ovat uppoutuneet tuohon maailmaan ihan niin kuin täysin. Joo. Sitten mä en tiedä, että liittyykö toi tohon, mutta että kun mä oon haastatellut paljon keksijöitä, niin keksijöillä on, suurin osa siis heistä on miehiä, mitä mä oon haastatellut. Ja heillä on aika paljon niin kuin erilaista autismikirjoa tai he puhuu niin kuin mielen tyypillisyyksistä. Että voi olla niin kuin monenlaisia, mitä me ehkä ajatellaan, että voisi olla joku diagnoosi, mutta heille se on niin kuin mielen tapa toimia. Ja jos ajatellaan vaikka niin kuin autismikirjo, niin sehän on yleisempää miehillä kuin naisilla. Että jollain tavalla niin ehkä se meidän järjestelmä toimii eri tavoin. Mutta mä ajattelin, että just se erilaisuus tekee siitä niin kuin valtavan rikasta. Mutta tässä ajassa mä näen, että meillä on jotenkin hirveän ahdas boksi. Mä oon käyttänyt tällaista vertausta, kun jokainen ihminen on kerrostalo. Et meillä on paljon näitä niin kuin yläkerran kerroksia ja kellarikerroksia, mutta usein on sallittu käyttää vaan niitä kahta alinta. Et meillä on niin kuin tämä tietoinen päättely ja sitten meillä on ehkä mielikuvitus.
Ja sitten ehkä se yksi kellarikerros, joku alitajunta ja that's it. Ja tämä oli mun suurin ongelma väitöskirjatyössä, että kun erityisen luovat ihmiset käyttää paljon niitä niin kuin mielen erilaisia ulottuvuuksia, jotka voi olla niin kuin hyvin henkilökohtaisia, niin sitten samanaikaisesti niille ei ole sanoja, niille ei ole käsitteitä, niitä ei ikään kuin ole olemassa. Että läpi niin kuin ihmistieteiden länsimaissa, olkoonkin sitten vaikka psykologia, kasvatustiede, kognitiotiede, lääketiede, neurotiede, niin meillä ei oikein sanoja ja käsitteitä niille yläkerran kerroksille. Ne kuitenkin on ihan oleellisia just siinä, että miten keksitään uutta tai huomataan, että hei, nyt tässä on joku tärkeä asia. Ja sitten mä olin kerran tuossa kävelyllä ja ajattelin, että eikö, kyllähän meillä on niinku sanoja niille ylemmille kerroksille. Että ne on semmoisia niinku foliohattu tai propellipää tai tippaleiväaivot. Tai noin. Ne on niinku kaikki vähätteleviä, marginalisoivia. Ja samanaikaisesti kuitenkin me niinku ihaillaan niitä ihmisiä, jotka keksii jotain ennennäkemätöntä uutta. Että miksi meillä on tämmöinen ristiriita? Ja mä näen, että tässä ajassa oikein me niinku kutsutaan laajentumaan siitä boksista. Että me tarvitaan sitä. Niin ravistellaan nyt oikein kunnolla. Että meillä on tosi monet vanhat kiintopisteet murtuu ja se luo sitten ihmisille myös niinku epävarmuuksia. Kyllä. Ja mä ajattelen, että myös niinku nuorille luo epävarmuuksia, että on sotaa, on ilmastoahdistusta, talous on tämmöinen ja mun oma tulevaisuus on epävarma ja kaikki. Ja sitten se mun mielestä, joka ehkä puuttuu siitä keskustelusta usein, on se, että samanaikaisesti me voidaan alkaa luoda jotain ihan uutta. Kyllä. Että oikeastaan niin kuin se, että ne vanhat rakenteet natisee tai jopa murtuu, niin luo hirveän otollisen ajan ja semmoisen ilmapiirin semmoiselle, että hei, voi lähteä tekemään jotain ihan uutta. Ja toi on mun mielestä se, mihin mä haluaisin just nuoria jotenkin rohkaista ja kannustaa. Ja samanaikaisesti kun tekoäly, tai mä kuulin just vähän aikaa sitten semmoisen termin kuin apuäly. Ja mä ajattelin, että se on aika hyvä, että koneäly on niin kuin apuäly, että sitä voidaan käyttää apuna. Niin samanaikaisesti niin kuin voisi alkaa itsessään avautua niille kaikille potentiaaleille, mitä on. Et just niin kuin hei, puhdistan sen tuulilasit, mutta ne on niitä puolia, joita ei yleensä koulutuksessa opeteta. Että meillä on niin kuin läpi koulutus niin kuin ihan sieltä yliopistoon saakka aika paljon sellaista, että tässä on kaava, tässä on sääntö, tässä on menetelmä. Niin, tavallaan, että opiskele nämä ja sovella näiden pohjalta. Mutta niin kuin keksijät, joita mä oon haastattanut, ne sanoo, että sinne niin kuin täysin uuteen ei johda polkua. Että sinne pitää hypätä. Että sitten jos sä oot tavallaan niin kuin vaan siinä sääntöjen ja jäsennyksen ja sovelluksen maailmassa, niin ei synny ihan mitään radikaalia uutta. Että sinne pitää pystyä niin kuin hyppäämään. Tietty niin kuin uskaltaa. Joo, ja sitten mä ajattelin, että toi on myös semmoinen sama, mikä löytyy, jos kelaa tuonne niin kuin historian esimerkkeihin, niin vaikka Leonardo da Vinci, joka on siis kiistatta nero, historian nero, niin hänen aikalaiset hän kirjoittaa työpäiväkirjassaan, että keksijänä olen halveksittu, koska tietoni ei perustu niin kuin kirjaviisauteen, tai keksinnät ei perustu kirjaviisauteen. No ei perustunut, koska hän oli niin edelläkävijä. Mihin ne sitten perustui? Niin hän teki äärimmäisen tarkkoja havaintoja maailmasta ja liikkeestä ja valosta ja varjosta, niin kuin kyseenalaisti kaikkea, mitä on. Kyllä, luotti omaan. Niin, omiin havaintoihin, omiin testauksiin ja sitä kautta niin kuin alkoi luomaan uutta. Tai sitten toinen historiaesimerkki, Nikola Tesla. Niin hän kirjoittaa oma elämä kerrassaan. Hänellä oli siis useita patentteja ympäri maailman, yli 300. Suurin osa liittyi just heikkojen voimien vahvistamiseen, energian liikkeeseen. Niin hän kirjoittaa, että kaikki hänen nimissään olevat koneet ja moottorit ja laitteet hän kehitti alle 2 kuukaudessa. Alle 2 kuukaudessa. Että hänen ainut vaikeus oli pitää kiinni niistä ideoista, mitä virtasi hänen mieleensä.
Ja hän siis käytti mieltä silleen, että se sanoi siinä kirjassa, että tulvi hänen mieleen. Ja sitten hän niin kuin mielessään rakenteli niitä. Saattoi käyttää jotain koneita mielessään viikkoja. Että ne sytkytti siellä ja hän näki, että mihin tulee kulumia. Ja sitten hän teki pieniä parannuksia, eikä tehnyt mitään luonnoksia, ei mitään prototyyppejä. Ja sitten kun ne rakennettiin, ne toimi moitteettomasti. Toi on ihan genius level. Niin. Ja sitten hän sanoi, että tämä on niinku super niinku kaista, että se on täysin ylivertainen tapa verrattuna siihen, että niinku luonnostellaan näin. Mutta missä me puhutaan näistä? Ei me puhuta. Ja me sanotaan, että se ei ole niinku mahdollista, että normal mortal päästä tuollaiseen, mutta ehkä on. On. Sulla on monta poikaa. Miten sä kommunikoit tämän niille, että miten voi niinku mahdollistaa, että tämä tulisi enemmän esille? No siis mä sanoisin, että kaikilla lapsilla on se. Se on luonnostaan, mutta me ehkä vähän pilataan sitä. Että siis mä sanoisin, että niinku jotenkin lapsille ja nuorille ei tarvitse edes käyttää sanaa intuitio, ei tarvitse antaa niinku ulkopuolelle mitään. Että ehkä niinku jotenkin olla siinä vierellä ja mitä pienemmästä lapsesta on kyse, niin sen vaikeampaa hänelle on niinku ajatella jotenkin niinku omaa ajatteluaan tai omaa havainnointiaan. Niin vanhempi voi toimia siinä ikään kuin niinku peilinä. Ja tässä tulee tämä, mistä vähän niin kuin aloitettiin tämä kuuntelu, että se lapsi usein niin kuin itse antaa vihjeitä ja sanoo. Mä kerron esimerkin. Mun kaikki pojat on soittanut jousisoittimiin, mutta nuorin soitti selloa 6 vuotta, sitten tuli korona ja sitten se jotenkin löpsähti siihen niin kuin niihin etäopintoihin. Sitten hän aloitti taekwondon sitten oli tullut ensimmäiset työkokeet, mutta hän oli joutunut olemaan niin kuin tosi monta kertaa poissa. Ja sitten mä kysyin siltä, että mitä sä luulet, että miten sulla menee ne kokeet, että sä oot joutunut olemaan poissa. Sitten se sanoi vaan, että mä osaan tosi hyvin. Sitten mä ajattelin, että no hyvä, että on itseluottamusta. Sitten hänellä oli 1 treenit ennen niitä työkokeita. Mä kysyin, että no mitäs meni. Sitten sanoi, että no opettaja sanoi, että se ei ole koskaan nähnyt, että kukaan tekee niin, että hän sai lisätehtäviä. Sitten mä olen vähän kiinnostunut siitä, että hei, kerros vähän, että miten sä harjoittaa, miten sä opit, kun siinä on niitä semmoisia koreografioita ja näin. Sitten sanoin, että no ensin hänen pitää nähdä, että joku tekee sen liikesarjan. Kysyin, että kuinka monta kertaa, no ehkä 2 tai 3. No mitä sä sitten teet? No sit mä pyöritän sitä mielessä. Niin kuin mitä? Missä? No niin kuin tässä. Sitten mä sanoin, että okei, että näetkö sä itsesi niin kuin täältä silmien kautta vai näetkö sä sieltä niin kuin jotenkin ulkopuolelta? No hän näkee sieltä niin kuin silmien kautta. Sitten mä kysyin, että no kuinka monta kertaa sä niin kuin pyörität sitä? Ai miten niin kuinka monta kertaa? Että siinähän se pyörii itsekseen. Että niin kuin pyörii itsekseen siinä. Joo, että hän voi tehdä kaikkea, mitä hän nyt tekee ja siinä se niin kuin sit pyörii. Sitten mä sanoin, että tiedätkö että sitten kun sä saat ehkä paremmin tuosta vielä kiinni, niin sä voit alkaa soveltaa myös muuhun. Että monet keksijät puhuu tämmöisestä. Mutta suurin osa ihmisistä ei niin kuin näe tällä tavalla. Sitten sä että miten niin ei näe? Että siinähän se niin kuin on. Ja no sitten se meni kokeisiin ja se meni läpi ja sitten meni muutama viikko ja sitten sanoi, että no on tulossa niin kuin seuraavat työkokeet, vihreän työn kokeet, mutta heidän ryhmä ei saa mennä sinne. Että heidän pitää harjoitella jotain muuta, mutta hän kauheasti kiinnostaisi mennä kokeilemaan, mutta se liikesarja on niin vaikea ja näin. Sitten mä sanoin, että hei, että tässä on 5 viikkoa aikaa, sulla on 2 kertaa viikossa treeni. Että sä voit niinku harjoitella, sitten voit kysyä sun valmentajalta, että olisiko mitään mahdollisuutta. Niin. Ja sitten se tuli mun luokse 0,5 tuntia sen jälkeen ja sanoi, että äiti, mä osaan jo sen liikesarjan. Ja sitten mä kysyin, että onko sä taas pyörittänyt sitä mielessä? Ja se sanoi, että joo. Että sen jälkeen, kun me viimeksi puhuttiin siitä, niin mä opin käyttää sitä paremmin. Ja sitten kun sillä tuli seuraavat treenit 2 päivän päästä, sanoi, että näytä sille sun valmentajalle. Ja se näytti ja sanoi, että kokeisiin vaan. Ja se meni kokeisiin. Ja se muu ryhmä jäi sitten treenaa sitä niin kuin
ja sitä jotain liikesarjaa, että se siirtyy sinne seuraavaan ryhmään. Niin taas mun tapa kysyä siitä ja tuoda esiin se Niin, ajattelu, tavallaan puhua niin kuin, ajattelu. että pyytää, että kerro lisää ja auttaa sitä lasta niin kuin tekemään havaintoja. Ja siis mun lapsi on ihan tavallinen, se ei ole mikään poikkeusyksilö. Mun havaintojen mukaan niin kuin kaikilla on omanlaisensa. Mulla ei ole tuommoista hahmotuskykyä. Mun vanhin poika kuunteli tätä ja sitten se sanoi, että hän ei niin kuin yhtään tajuu, että mistä se puhuu. Mutta hänellä on taas sitten omanlaisensa systeemi. Ja just se, että meillä on erilaiset, tekee niin kuin sen ihmiskunnan viisauden niin kuin erityiseksi. Ja tällä tavalla niin kuin mä ajattelin, että voi niin kuin, vähän niin kuin miettiä sitä omaa havainnointia ja jäsentämiskykyä, että minkälaista mä käytän. Onko mä visuaalinen, kaikki ei olisi visuaalisia. Iltavalla mä jäsennän sitä tietoa. Mutta tästähän me ei puhuta, me vaan puhutaan tavallaan niin kuin ulkoisista kaavoista ja säännöistä. Mutta tämä koko toinen puoli on vähän niin kuin pimennossa. Ja sitten silloin, jos onnistuu jollain tavalla niin kuin yhdistymään siihen, niin kuin tässä tapauksessa niin kuin tämä mun lapsi, niin sitten syntyy mielettömiä ohituskaistoja. Että tavallaan niin kuin se voi olla kauhean hidas prosessi, että avautuu sille omalle tavalleen, eikä sitä pysty kukaan niin kuin ulkopuolelle ohjaamaan tai neuvomaan, vaan se pitää niin kuin itse huomata. Onko sulla joku tietty tapa tai sun vahvuus ajattelussa tai ei tarvitse olla? No siis tämmöinen ranskalainen kasvatustieteilijä, filosofi kuin Antoine de la Caranderie, joista ei ole paljon englannistettu eikä suomennettukaan, suuri osa ranskaksi, niin hän puhuu näin, että ihmiset tyypillisesti jäsentää tietoa päänsä sisällä joko tilaan tai aikaan. Puhutaan niin kuin temporaalisesta ja spatiaalisesta ajattelusta. Et monesti semmoista, jotka järjestää niin kuin siihen aikaan, temporaaliseen ajatteluun, on hyviä tarinankertojia ja heillä on niin kuin kauhean niin kuin jäsentynyt ja loogisesti etenevä se. Ja sitten taas spatiaaliset on vähän sellaisia, niin kuin, että kaikki liittyy kaikkeen ja ne saattaa niin kuin pomppia ajatukset toiseen ja sitten niin kuin, ollaan vaikea ymmärtää toisiaan, että kun spatiaalinen ajattelu pomppii niin kuin tonne ja toikin liittyy tuohon. Niin temporaalisesti ajatteleva on niin kuin, että niin kuin, miten toi liittyy tuohon ja eihän tuossa ole niin kuin järkeä ja mitäs nyt näin. Ja sitten taas voi olla myös toisinpäin, että vaikka jos niin kuin on luennoitsija tai vaikka kuullun ymmärtäminen, jos joutuu vaan niin kuin kuuntelemaan, niin tämä spatiaalinen ajattelija saattaa taas eksyä jotenkin ihan muualle omassa ajattelussaan. Ja mä oon tämmöinen tilallinen ajattelija. Ja kaikki yhdistyy. Joo, ja sen takia esimerkiksi kirjan kirjoittaminen on mulle aivan järjettömän vaikeaa. Paitsi, että tässä tietysti kannattaisi ottaa se positiivinen affirmaatio, että se on mulle koko ajan helpompaa ja helpompaa. Tai sä voisit puhua sen voisit tehdä keskustelemalla ja sitten kirjoittaa alas keskustelut. Koska mä näen, että hei, tää liittyy tuohon ja tuohon. Ja tuohon, jos sä kysyt kysymyksen, niin mulla tulee heti 5 pointtia, että tää avaa nyt oven tonne ja tonne ja tonne ja tonne. Kyllä. Tässä näkee just, että esimerkiksi tuossa mun pojan tapauksessa, niin hän jäsentää sitä tietoa tälleen spatiaalisesti. Just näin. Ja toiset jäsentää toisella tavalla. Ja sitten siihen voi mennä ehkä nyansseihin. Ulottuvuuksiin, mitä meillä on jo sanoja edes, että joku tekee kolmannella tavalla. Niin. Oletko sä innoissaan mistään tällä hetkellä? Ei tarvitse olla, mutta... Mä oon. Mähän olen siis koko ajan innoissaan tosi monesta asioista, koska mä oon tyypiltäni semmoinen, joka tykkää tutkia aina enemmän ja ihmetellä. Jep. Eli kaivella vaan syvemmälle. Kyllä. Ja sitten tämä intuitioalue on siinä mielessä niin herkullinen, kun siinähän riittää sitä syvyyttä. Että takaisin ei tule koskaan vastaan. Niin nyt mä oon oikeastaan innoissaan siitä, että kun mushan asuu sisällä tämmöinen pieni, kutsun sitä saaristolaisanarkistiksi. Että mun äidin suku on tuolta saaristosta ja siellähän on vähän sellainen mentaliteetti ollut, että jos tulee oikeasti hätä, niin
siellä sitten tehdään ihan niin kuin tehdään, että kukaan ei tule mantereelta meitä auttamaan, jos on niin kuin hätä. Et sen takia siellä on vähän semmoinen niin kuin mentaliteetti, että niin kuin säännöistä 5. Just näin. Ja mä ajattelin, että toi on ollut mulla sellainen sisäinen voimavara mennä kohti semmosia, jotka on ehkä vähän niin kuin, haastavia. Tai ihmiset saattaa sanoa, että ei saa keikuttaa venettä. Pitää niin kuin pysyä ruodussa tai jotenkin olla tietyllä tavalla. Mutta saaristolaisethan tietää, että jos niin kuin karahtaa kiville, niin sitä venettähän pitää alkaa nimenomaan keikuttaa. Että siitä ei pääse pois, jos ei niin kuin keikuta sitä venettä. Ja niinpä niin kuin tämä mun sisäinen saaristolaisanarkisti tykkää vähän niin kuin haastaa sellaisia perinteisiä lukkiutuneita näkökulmia. Kyllä. Ja mä ajattelin, että tässä ajassa sitä nimenomaan niin kuin tarvitaan. Kyllä. Ja nyt mua niin kuin ihan hirveästi niin kuin kutkuttaa se, että millä tavalla ja miten mä lähtisin nyt näitä niin kuin bokseja räjäyttelemään. Kuitenkin niin, että ihmisillä olisi sellainen turvallinen olo. Niin. Että sehän on kauhean niin kuin haastavaa, että kun niin kuin keikutetaan sitä venettä. Että meillä on nimenomaan usein ne turvan paalutukset jossain semmoisissa niin kuin ehkä osittain vääränlaisissakin uskomuksissa tai kohdissa kiinni. Ja sitten kun on uusi tai tämmöinen aika, joka niin kuin haastaa, on paljon kaikkea epävarmuuksia ja turbulenssia ja vanhojen turvan rakenteita murtuu, niin mistä löytyy se oikea turva? Että se ei olisi vaan niin kuin valeturvaa, että betonoidaan niin kuin menneisyyttä. Ja tällä alueella nyt ne teen niin kuin työtä. Just. Tuossa me resonoi paljon toi, onko tietty nyt tämä hetken alue, tämä on se maisema, tämä anarkismin maisema, mutta tietty boksi, mitä nyt yrität räjäyttää, tai oot ehkä pitkään. Joo, mä oon tehnyt tällaista valmistelutyötä vähän jo pitkän aikaa. Eli siis just se meidän oma mielen alueella, että miten me voitaisiin nähdä jotain uutta ja alkaa luomaan uutta. Ja kun mä oon niin kuin eri sukupolvea kuin sinä, niin mä ajattelin, että niin kuin mun polven roolina on luoda vähän niin kuin semmoisia askelmia ja siltoja kohti tulevaa. Koska sitten tämä nuorisohan on se, joka lähtee taas viemään sitä eteenpäin. Ja mun mielestä niin kuin mun sukupolvi on vähän niin kuin ehkä huonosti tehnyt sitä sillanrakennustyötä, koska paljon on nyt niin kuin nuorilla ahdistusta tai näköalattomuutta ja semmoista jotenkin dystooppista tulevaisuuskuvaa. Ja se on mun mielestä niin kuin kauhean kapea näkymä. Kyllähän se voi olla, että siellä on uhkia, mutta sitten on niin kuin ihan mieletön niin kuin potentiaali alkaa luoda tosi uutta, ihanaa, parempaa, kestävää, keveä. Siinä on kiinnostava sana kiinaksi kriisi. Se on uhka plus mahdollisuus on kriisi. Ja tässä on nämä kapeat dystooppiset, mutta että siinä on ne mahdollisuudet. Joo. Kanssa. Ja usein käytetään niin kuin arjessa sitä semmoista boksivertausta, että meillä on niin kuin se boksi ja sitten pitäisi ajatella niin kuin boksin ulkopuolelta tai laajentaa jotenkin. Mutta sitten ei puhuta siitä, että miten. Että ajatellaan vaan, okei, ehkä se on sitten se kerrostalon toinen kerros, että meillä on se mielikuvitus. Mutta mun tavallaan niin kuin pitkän tutkimuksen ja havaintojen myötä se tapahtuu just niin, että siellä boksin reunalla alkaa ahdistaa. Koska se boksi on samalla, kun se on niin kuin meitä rajoittava tekijä, niin se on myös niin kuin meidän mieltä suojeleva. Eli se on jonkinnäköinen niin kuin oman mielen ja myös kulttuurinen turva-alue. Että siellä on niin kuin turvallista. Ja sitten kun me tullaan sinne reunoille, niin sitten alkaa nousta sitä semmoista ärtymystä, häpeää, vihaa, raivoa, mitä tahansa niin kuin NS-negatiivista. Ja sehän on semmoinen suojamekanismi, että älä mene tästä eteenpäin. Että täällä on turvallista ja tuolla on jotenkin pelottavaa tai ahdistavaa. Mutta usein just se, että me työskenneltäisiin niiden niin kuin reuna-tuntemusten äärellä,
niin alkaa sitten niin kuin avaa meitä kohti uutta. Niinpä Vähän se ei, nojaasi niin, jopa. just näin. Että niinpä se ei olekaan niin, että ikään kuin niinku tavoitellaan vaan nyt kaikkea kivaa, vaan se nimenomaan niinku se voimavara löytyykin vähän sieltä vastakkaisesta suunnasta. Päästämällä irti niistä valeturvan rakenteista, johon me ollaan niinku lukkiuduttu. Eli niinku siinä kerrostalossa, kun se boksi laajenee, niin kun se lähtee laajenemaan sinne kohti niinku näkökykyä, niin se lähtee laajenemaan myöskin kohti sitä ikään kuin vähän niin kuin pelottavaa tai ikävää siellä kellarikerroksissa, jota me ei ehkä haluttaisi nähdä. Niinpä oikeastaan niin kuin meidän ei tarvitse niin kuin onnistella kohti näkökykyä, jos me ymmärretään, että vapauttamalla niin kuin niitä vähän niin kuin syvemmän kerroksen esteitä, niin me aletaan automaattisesti laajentua kohti uutta. Tämä tavallaan niin kuin nousee aika paljon myös tuolta neurotutkimuksesta, että silloin jos meillä on stressiä, pelkoa, niin meidän mieli kuormittuu. Me ikään kuin siirrytään siihen niin kuin taistele, pakene, jäädy olotilaan. Ja sen takia monesti sanotaan, että vaikka niin kuin mindfulness toimii, kun se väliaikaisesti hiljentää sen meidän mielen pelkokoneiston, niin sitten me aletaan niin kuin automaattisesti niin kuin avautua kohti uutta. Ja silloin me aletaan nimenomaan ympäristöstä tekee tuoreita ja tosiasiallisia havaintoja. Eli että hei, että tämmöistä mä en olekaan huomannut ja hei, tuolla onkin tommonen. Niin meidän niin kuin se havaintopiiri muodostuu jotenkin perustavanlaatuisesti erilaiseksi. Ja se alkaa avaa meitä kohti uutta. Kyky olla sen äärellä ja kyky ehkä rauhoittaa mieltä on todella tärkeä tässä, niin kuin, tässä maisemassa, mitä kuvailet. Joo. Jotenkin rentoutua ja kans ehkä, jos sä puhuit affirmaatioista, että miten niin kuin ajattelee stressistä, niin tämä sun tapa nähdä sitä, se, että se tuntuu pahalta, saattaa olla jopa hyvä asia. Ei niin kuin mutta vähän sillä mä kuulen. Niin kuin, onko Kyllä. Siinä? Ja sen takia mä ajattelen, että ehkä semmoinen niin kuin jotenkin ahdistus ja jopa masennuskin tai ne ikävät tunteet on monesti vähän väärin ymmärretty. Että ne on niin kuin tien viitta kohti uutta. Että Britt-Marie Perhentupä on puhunut just siitä, että ahdistus on kuninkaiden tie. Tavallaan niin kuin se ahdistus on myös liikkeelle paneva voima. Ja silloin jos ymmärretään, niin kuin, että okei, tämä voi olla tämmöistä niin kuin reunatyöskentelyä, että tämä kuuluu tähän, niin meidän ei tarvitse pyrkiä siitä eroon tai jotenkin lääkitä sitä tai nähdä sitä diagnoosina, vaan että tämä on hyvä juttu, koska tämän kautta mä avaudun kohti uutta. Ja se on kaunis ajatus toi. Ja sitten mä ajattelin, että tämä on niin ihana aikaa, kun nuorethan voisi alkaa luoda ihan mitä vaan ihmeellistä. Mun tämmönen, yksi suosikki esimerkkeistä on tämä Auri Kananen. Mä en tiedä, kuka se on, mutta se on tämmöinen siivouskuningatar. Ja kun puhuin mun nuorimmalle puolelle Auri Kanasesta jossain niin kuin sivulauseessa, kun mä puhuin mun ystävällistä. Auri Kananen, mä tiedän sen. Ja hän seuraa sitä TikTokissa. Niin, ja mä luulen, että se on tuttu nyt. Joo. Ja siis Aurilla on oma yritys, jonka se on perustanut joitakin vuosia sitten, olisiko 2-3 vuotta sitten. Hänellä on 1 miljoona liikevaihtoa ja 1 työntekijä. Ja hän tekee työtä, jota hän rakastaa. Eli hän on puhunut, että hän rakastaa likaa ja hän rakastaa siivoamista. Just näin. Ja hänen bisneksen ydin on se, että hän kerran viikossa siivoo jonkun törkyasunnon. Ja se on hänen lepopäivä. Ja tekee siitä videon. Niin, ja tekee siitä videon. Ja sitten mä käytin tätä esimerkkiä kasvatusalan johtajille, niin kuin, että hänellä on tämmöinen bisnes. Niin he kysyivät, että no mitä muuta se siivoo. Mä sanoin, ei se siivoo mitään muuta. No pakkohan sen on siivota jotain, että se saa tommosen liikevaihdon. Ja sitten sanoin, että eikö se tekee sosiaalista mediaa ja tavallaan yrityskumppaneita ja näin. Mutta siis joku olisi sanonut mulle 10 vuotta sitten,
että mulla on tämmöinen bisnesidea, että mä kerran viikossa siivoon jonkun törkyasunnon ja sitten luon siitä miljoonabisneksen, niin on joku boksireuna olisi tullut vastaan. Mä olisin ollut sitä mieltä, että mä ehkä toi vähän epärealistinen suunnitelma. Ja sehän vaan osoittaa sitä niin kuin mun ajattelun jämähtyneisyyttä. Ja myöskin sitä, että mikä voisi olla niin kuin mahdollista. Mutta se, mikä mun mielestä tuossa Aurik Kanasen esimerkissä on hienointa, on se, että hän sanoo, että hän tekee sitä, mitä hän rakastaa. Niin voitaisiko me mennä eteenpäin just kohti sitä, joka on se meidän niin kuin sydämen kutsu tai jokin. Ei se miljoona liikevaihto, vaan että saa tehdä jotain, mitä rakastaa. Se on hyvä nostaa. Niin. Ja mä ajattelen myös näin, että silloin kun me löydetään just se lahja maailmalle ja saadaan tehdä sitä, mitä rakastetaan, niin ne sivutuotteet on niin kuin onnellisuutta, hyvinvointia ja myös taloudellista vaurautta. Koska se on tavallaan niin kuin balance giving and taking. Me tarjotaan niin kuin maailmalle jotain, mikä on meidän lahja. Ja sitten niin kuin vasta lahjana me saadaan sitten niin kuin hyvinvointia ja palkkaa. Mä toivon, että näin on. Joo. Toivon. Tämä on niin kuin mun kokemusaines. Ja sitten mä ajattelin, että jos niin kuin ajattelee jossain, niin ei kuitenkaan ole näin, ei maailma toimi näin, niin voisiko sitä omaa ajattelua muuttaa sillä tavalla, että menisi siihen suuntaan, että voisiko se olla näin? Ja alkaa niin kuin testaamaan. Siis se on kyllä paras tapa kokeilla hypoteeseja, että on maailmassa ja tekee ja sitten maailma näyttää, mitä toimii. Sitten mä niin kuin sanoisin kyllä näin, että mä olin joskus vuosia sitten kuuntelemassa Pekka Himasen luentoa ja se sanoi sillä tavalla, että jos me lähdetään tekemään jotain tuommoista uutta, niin ikään kuin joku maailmankaikkeus testaa, että ootko niin kuin tosissasi. Mutta jos uskallat uskoa siihen, niin sitten niin kuin vähän päästä ne lähteekin eteenpäin. Kyllä. Ja mulla on niin kuin hyvin tämän kaltainen se oma kokemus. Ja jos tykkää jostakin, niin sitten hän tekee sen enemmän ja pitkällä tähtäimellä paremmin. Se on kyllä ihan intuitiivisesti ja tavallaan loogisesti kuulostaa. Miten sä, jos nyt joku kuuntelee ja mä haluaisin tehdä nämä asiat, kuulostaapa hyvältä, niin konkreettiset askeleet siihen suuntaan, että me ollaan puhuttu toki näistä, mutta joku niin kuin first steps, mistä tulee mieleen, tai ne ehkä tärkeimmät asiat, voi kerrata jotain, mitä me ollaan vielä. No mä sanoisin, että tässä voisi ottaa tämmöisen niin kuin jousiammunta esimerkin, että vaikka niin kuin, jos on nuori ihminen tai kuka tahansa, niin menisi johonkin ihanaan paikkaan. Yleensä hyvin otollisia paikkoja on niin kuin semmoiset psykologisesti turvalliset tilat, jossa niin kuin omalla mielellä on väliä, vaikka niin kuin suihkussa, saunassa, autolla ajaessa, unen ja valveen rajamailla tai lähteä jonnekin ihanan luontoon kävelylle. Vähän niin kuin hiljentää sen oman pulinamielen. Monesti voi olla kokemus siitä, että mikä on semmoinen hyvä tila. Mulle esimerkiksi niin kuin autolla ajon tilanteet on tosi hyviä. Mulla oli joku aika semmoinen ranneke, joka seuraa jotain kaikkea sykettä ja muuta. Ja sitten mä huomasin, että mitä tapahtuu, kun mä menen auton rattiin, niin mun kaikki käyrät menee niin kuin semmoiseen lepotilaan. Ja mä oon niin kuin tunnistanut, että mä tykkään ajaa autoa, ja sitten siinä mä pääsen semmoiseen johonkin mielentilaan. The flow-tilaan ja meditatiivinen. Niin, ja monet keksijät sanoo kans kyllä täällä autolla ajat. Niin menee semmoiseen paikkaan, mikä se sitten itselle onkin, ja miettii, että jos mä saisin tehdä ihan mitä vaan, niin mitä se olisi, mistä jotenkin mun oma sydän nauttisi. Ja sitten kun saa siitä kiinni, niin asettaa sen joksikuksi maaliksi. Niin kuin sinne, että kohti mä haluan pyrkiä, mikä se sitten onkaan. Ja jousiammunnassa tietysti tarvitaan se maali, ilman maalia nuori ei mene maaliin. Sitten on se virittäytyminen. Ja usein on semmoisia tiloja,
jossa siellä, nimenomaan sieltä niin kuin vastakkaisesta suunnasta haetaan vipuvoimaa. Jos miettii sitä boksia, niin just se ehkä mikä niin kuin ahdistaa ja pelottaa tai on jokin semmoinen kynnys. Että tämä nousee myös näiden niin kuin keksijöiden ja visionääristen ajattelijoiden niin kuin ajattelun tutkimuksesta, että monesti he sanoo, että jos on jotakin, mitä yrittää ratkaista, niin siinä on jokin este. Ja se este olen minä itse. Että niin kuin mitään mahdotonta ongelmaa ei ole, että on vaan kyvyttömyyttä nähdä ratkaisuja. Ja se ratkaisun edessä oleva este on oma näkökyky. Että tavallaan niin kuin, että mä en näe, mikä se on, Niin. mutta mä voisin työskennellä sen oman näkökyvyn eteen. Ja siinähän on niin kuin se boksin reuna. Eli just sellaiset kohdat, jotka jotenkin ärsyttää, ahdistaa, hermostuttaa, niin nehän on suorastaan niin kuin herkullisia viitteitä, että hei, niin kuin tässä on se este. Että oot tämän äärellä, on niin kuin tämän energian äärellä. Että sen sijaan, että jotenkin niin kuin syyttäisi kaikkia muita ja olosuhteita, niin on vaan sen energian kanssa. Yleensä käy niin, että sitten se ratkaisu onkin sun nenän edessä. Eli, mutta mikä tahansa niin kuin toimii siihen virittymiseen, voi olla niin kuin omia keinoja, just vaikka mennä luontoon kävelylle tai olla sen asian äärellä tai pitää korvat auki, avautua, kuunnella. Ja sitten se kolmas on se, että pitää päästää irti siitä jousesta, nuolesta, Niin. että se nuoli menee sinne maaliin. Ja toi on se kohta, jossa niin kuin vanhat uskomukset, vanhat näkökulmat, joku kriittinen sisäinen mieli tai keskustelu tai näin alkaa estää sitä, että ei päästäkään niin kohti uutta. Kiinnostavaa. Eli mä sanoisin näin, että kun mä oon tutkinut niin kuin nyt 20 vuotta intuition kehittämistä, mun väitöskirja oli intuition kehittäminen, niin ei sitä intuitiota tarvitse kehittää, kun ainoastaan päästää koko ajan vaan niin kuin irti kaikesta, mikä on niin kuin sen esteenä. Se on se tie. Niin. Löydä ne esteet. Joo, it makes sense. Ja ei niitä tarvitse niin kuin edes hirveästi etsiä yleensä, niin kuin jopa hierotaan naamaa. Kyllä. Ne tulee väistämättäkin eteen. Mä en ole tavannut sellaista ihmistä, jolle ei tulisi niitä eteen. Yleensä se tulee niin kuin aika automaattisesti. Mutta sitten me halutaan päästä niistä eroon silleen, että tämä on niin tämän ajan syytä, tämä on päättäjien syytä, opettajan tai poliitikon tai vähintäänkin vanhempien syytä. Jonkun muu syytä. Tai sitten me saatetaan niin kuin jäädä sinne omaan mieleen niin jotenkin niin kuin analysoimaan sitä puhkia. Että ikään kuin, niin kuin työskennellään sen ongelman kanssa vaan ja jotenkin yritetään niin kuin analysoida sitä. Mutta niistä kumpikaan ei ole niin kuin kauhean tehokas tapa, jos miettii näiden ihmisten ajattelua, jotka on tehnyt niitä radikaaleja hyppyjä. Eli se meidän mielihän analysoi vaan niin kuin kaikkea sitä, mitä se tietää jo entuudestaan. Ja sitten niin kuin se, että me projisoidaan se ongelma jotenkin ulkopuolelle, niin ei auta meitä näkemään. Joo. Et sen sijaan, että me työskennellään sen oman niin kuin boksin reunan kanssa, niin se alkaa sitten niin kuin poistaa sen boksin reunoja ja sitten me niin kuin avaudutaankin kohti ihan uutta. Just toi niin kuin omaa näkökykyä, sen niin kuin parantaminen. Se on kiinnostavaa tapa freimaa sitä. Ja sitten just nämä visionääriset niin kuin nobelisti-ajattelijat, niin kun he kohtaa sen semmoisen mahdottoman näyttävän ongelman, niin hehän ei pelastaudu sillä, että aikaa on liian vähän tai tietoa on vähän tai tämä on jonkun muun syytä, vaan he niin kuin tiedostaa, että se johtuu omasta kyvyttömyydestä nähdä. Mutta kuinka moni johtaja tai poliitikko tai päättäjä on rehellinen tosta. Niin, uskaltaa sanoa, että hei, että mä en näe. Tai me ei näe. Et meillähän on niinku usein asiantuntijuus rakentunut siihen, että meillä on asiantuntijat, joiden pitää sanoa, miten se asia on. Ja sitten ajatellaan, että no nyt ei ole dataa tarpeeksi. Että nyt niinku tehdään koko aika laskelmia. Että ikään kuin ajetaan sillä peruutuspeilillä. Että no ei ole niinku dataa ja faktaa tarpeeksi.
Ja nyt niin kuin joudutaan tekemään niin kuin 2 viikon suunnitelmia. Sen sijaan kuitenkin niin kuin avauduttaisiin sille tuulilasin edessä aukeavalle maisemalle. Ja alettaisiin niin kuin, tavallaan niin kuin suunnata kohti havaintoja ja niiden jäsentämistä. Just ilman se niin kuin liikaa vanhana. Että me tarvitaan niin kuin molempia. Että tavallaan niin kuin, että toi on se, mistä ollaan tultu ja tämä maisema on ollut tähän asti tämmöinen. Mutta nyt onkin jotain uutta. Ja monella voi olla vaikka niin kuin omassa elämässäkin semmoinen kokemus, että ikään kuin puskista tuli kriisi. Ja sitten jälkeenpäin tarkastellen huomaa, että no itse asiassa kyllä ne niin kuin signaalit oli tässä ihan mun nenän alla, mutta en huomannut niitä. Minkä takia? Koska se oma mieli oli siellä menneessä, että näin asiat ovat olleet. Ja sitten mä sanoisin, että, niin kuin, että lapsilla ja nuorilla on niin kuin vähemmän niitä semmoisia urautuneita ajattelumalleja. Niin kuin, että heillä on paljon niin kuin helpompaa avautua kohti uutta ja alkaa ihmetellä ja huomaamaan, että hei, näin se on. Että mitä pidempään on niin kuin ajatellut jollain samalla tavalla niin kuin tämmöistä dinosaurukset niin kuin minä, niin se vaikeampaa on niin kuin sit jotenkin ajatella ihan täysin uudella tavalla. Kyllä. Ja tämä Aurikananen on niin kuin siinä mielessä hyvä esimerkki. Niin kuin siinä mä tunnistin, että hei, niin kuin, en mä olisi osannut ajatella tolleen. Voisiko tätä, sä nyt opetat vähän sitä, mutta onko se tie eteenpäin vai onko se nyt tämä, että sä nyt tässä tämmöisessä tilanteessa puhut siitä ja sen myötä tämä niinku kasvaa, tämä intuition ajatustapa, vai voisiko sitä jotenkin? No siis mä näen, että tämä on niinku, tai niinku, että maailma muuttuu niinku ihminen kerrallaan, ihan sama mistä se sitten menee, mutta esimerkiksi tämä, mitä sä teet, on tärkeää työtä. Sen eteenpäin viemiseksi. Niin. Se on sitten toinen kysymys, että mitkä ovat ne tärkeimmät asiat viestiä nuorille. Niin onko tämä on niinku yksi hypoteesi, että tämä intuition ajattelutapa on yksi tärkeä niistä? Että ylipäätänsä se, että löytäisi niitä voimavaroja sieltä omasta mielestä. Meillä on niin paljon semmoista hyödyntämätöntä tai alihyödynnettyä potentiaalia. Kyllä. Ja tässä ajassa niitä tarvitaan niin kuin ihan valtavasti. Niin kuin, tuo voisi laittaa sen, tai siis niin kuin ideoida semmoisen jonkun kivan brändin ja hakea rahoitusta. Varmasti. Tommoselle. Kerro vielä, millaisia niin kuin sun viikot tai nyt, millaisia projekteja sulla on tällä hetkellä menossa? No siis mä oon kouluttanut, onko mä nyt 5 vuotta kouluttanut tuolla Helsingin yliopiston koulutus- ja kehittämispalveluiden kautta kasvatusalan johtajia. Intuitio on mainittu yhtenä tietämisen tapana siinä peruskoulun uudessa opetussuunnitelmassa vuodelta 2016. Okei, se on niin kauan. Joo, ja se siis ihan niin kuin uiskenteli sinne peruskoulun opetussuunnitelmaan ja tosi hyvä niin, koska se on niin kuin tärkeä osa meidän ajattelua ja nimenomaan siitä näkökulmasta, että me pystyttäisiin hyödyntämään sitä niin kuin päättelyn kanssa yhdessä ja tietämisen tapana. Ja sen tiimoilta mä oon kouluttanut pitkään. Ja nyt mulla on heidän kanssaan tänä syksynä semmoinen 3 kerran valmentava webinaari, jossa tehdään just tätä boksityöskentelyä. Että ensimmäisellä kerralla sitä boksia venytetään näin niin kuin horisontaalisesti. Mitä ja tavallaan niin kuin mulla on siellä studiossa tulevaisuustutkija ja ruokainnovaattori. Eli horisontaalinen aika mäynä. Eli katsellaan niin kuin kohti tulevaa, että mitä voi olla niin kuin semmoista, mitä me ei niin kuin osata tästä hahmottaa. Sitten toisella kerralla venytetään niin kuin tuonne yläkerran kerroksi sitä, että minkälaisia intuition ulottuvuuksia meillä on ja miten niitä voitaisiin niin kuin tietoisesti hyödyntää. Ja sitten 3. kerralla sukelletaan tuonne vähän niin kuin kellarikerroksiin, siihen niin kuin ihmisyyden ja ihmiskunnan niin kuin pitkään häntään. Että meidän historia on niin kuin osana sosiaalista laumaa ja sitä, että minkälaisia niin kuin hallinnan, manipulaation ja vallankäytön mekanismeja meillä on. Toki. Että mehän halutaan niin kuin kuulua
laumaan. Me Kyllä. halutaan niin kuin saada hyväksyntää muilta. Ja tämä on meille, niin kuin olen huomannut, että intuitin alueelta on yksi niin kuin valtavan tärkeä teema, koska just kun intuitio on vähän niin kuin marginalisoitu, niin me usein sit suljetaan suumme, koska meille on tärkeämpää saada lauma hyväksyntää Kyllä. kuin se, että me jäätäis yksin. Että se merkitsee meille niin kuin evolutiivisesti kuolemaa. Kyllä. Ja sen takia me ollaan niin kuin valmiita tavallaan niin kuin hylkäämään itsemme tai ei haluta keikuttaa venettä tai jätetään niin kuin hyvät ideat sanomatta tai Niin. sovitellaan itseämme erinäköisiin niin kuin yhä pienempiin bokseihin tai mitä se nyt sitten milloinkin onkin, jotta me niin kuin saataisiin kuulua siihen ryhmään. Ymmärränkö oikein, että tämä meidän häntä on tietyllä tavalla iso este intuitiivisesti tai sille uudelle ajattelulle. Että se vie paljon energiaa ja se kuulostaa oikealta. Joo. Millä tavalla se sen kanssa voi työstää? Se, että voisi ymmärtää sen yksi asia, mutta sitten toinen on, että vaikka ymmärtää, että se tapahtuu, niin silti me ollaan vieläkin nämä ihmisolemat. Kyllä. Mehän puhutaan näin, että meillä on niin kuin liskoaivot ja osa meistä käyttäytyy ehkä samalla tavalla kuin jotkut bakteerit, että onko ravintoa vai ei. Kyllä. Että mä ajattelen, että tuossa niin kuin yksi tärkeä puoli on niin kuin huumori. Että me jotenkin niin kuin osataan lempeästi katsoa sitä vähän niin kuin primitiivistä puolta itsessämme. Tässä se apina sekoilee. Niin. Mutta myöskin tavallaan niin kuin ymmärtää, että okei, siinä on se apina, mutta sillä apinalle ei pidä antaa liikaa vaivaa, että valtaa. Että huumori on kiinnostava tapa. Niin, että mä päätän, että tuo on vähän niin kuin primitiivipuoli, mutta se laitetaan nyt niin kuin ruotuun ja kuriin. Mä en päästä nyt niin kuin itsessäni sitä apinaa mellastamaan. Jep, koska sitähän sanotaan usein, että jos yrittää niin kuin sulkee pois osaa itseään, niin se ei vie ehkä hyvä. Pitää jotenkin interaktaa sen kanssa. Niin tämä on kiinnostava tapa tehdä sitä, että niin nahdataan vähän yhdessä tässä. Okei, ja sitten nämä 3 osaat ja sitten ne on toi on siis yksi projekti. Sitten mulla on siis niinku oman yritykseni kanssa suunnitelmia, joista en ehkä nyt ihan vielä puhu. Ja sitten on paljon näitä, mä sanon niitä vähän niin kuin matkasaarnaustyöksi. Käyn puhumassa intuitiosta. Kyllä, sä oot todella hyvä puhuja. Mäkään kuulin sut siinä johtajatulella. Ja mä innostuin siinä, että sä hyvin tuommoinen genuine, aito puhua, mikä on... Ei intuitiota voi tehdä muuten kuin, niin kuin aitoudesta käsin. Mutta jostain syystä aitous ei ole se tällä hetkellä niin kuin ihmiskunnan strategia, joka niin kuin voittaa, vaan me ollaan suht sillä naama vakavana. Joo, ja sitten on paljon myös semmoisia niin kuin pelaamisen näyttämöitä, että halutaan niin kuin näyttää tiettyä ja takana onkin toista, tai sitten niin kuin pelataan. Kyllä. Ja mä näen myös, että nämä niin kuin monet semmoiset niin kuin vallankäytön mekanismit, niin nehän niin kuin johtuu siitä pitkästä hännästä, että tavallaan niin kuin, että selvitäkseen pitää valita tiettyjä toimintatapoja. Mutta ne on mun mielestä vähän sitä mennyttä maailmaa. Mutta se on vielä niin kuin se vallassa. On vielä tässä, mutta samaan aikaan mä näen, niin kuin, että se uusi on ehkä siellä jo niin kuin se on ehkä lähempi kuin kehittymässä. Ja sitten on niin kuin, mä näen, niin kuin, että on paljon nuoria, jotka jotenkin, jos ajattelet, että niin kuin vanhaa niin kuin rakennetta, joka nyt vähän niin kuin tutisee, niin monella onkin ehkä semmoinen asenne, että mä oon niin nähnyt mä en tahdo olla tuossa mukana. Ja sitten vaikka niin kuin tekee valinnan, että mä lähdenkin nyt niin kuin reppureissaamaan maailmaa tai niin kuin hyppään pois tästä tämmöisestä oravan pörssistä, tämä ei ole niin kuin mulle. Tai jopa silleen, että mä haluan niin kuin exit-lipun. Mä en niin kuin halua olla täällä. Ja mun mielestä ne suorastaan niin kuin kaikki nämä niin kuin kutsuu rakentamaan niin kuin semmoista aidompaa, välittämämpää, inhimillisempää tulevaisuutta. Ja niin kuin siihen tarvitaan sitä sillanrakennustyötä. Jep. Ja
se on niinku tulossa, mutta pitää niinku, ei vielä, me tiedetään, että vanhat, ne on niinku menossa pois, mutta se, miltä se uusi näyttää, se on niinku hankala rakentaa niinku selkeä sillan sinne, koska se ei ole vielä olemassa. Mutta voi ehkä mahdollistaa sen niinku tulemista. Joo. Mä kerron tällaisen esimerkin. Me oltiin vuosi sitten kesällä mun poikien kanssa Islannissa. Ja istuttiin itse asiassa ottamassa lounasta just siinä kylässä nyt siellä, mikä on evakuoitu nyt se Grindavik siellä Islannissa, jonne on se tulivuoren purkausuhka. Just. Me oltiin siellä ravintolassa ja sitten katseltiin semmoista ihanaa horisonttia siinä. Ja sitten mun pojat alkoi puhua näin, että hei, jos lähtisi purjehtimaan tonne, päätyisi Irlantiin. Jos menisi tonne, päätyisi Portugaliin. Tonne, niin menisi Länsi-Saharaan. Tonne Kap Verdelle, sitten tonne Antarktikselle ja tonne Brasiliaan. Ja se oli jotenkin mieleen kuva, että itse asiassa niinku ihan pieni muutos. Ja sitten sä päädytkin niinku aivan eri paikkaan. Kaunista. Ja sitten sä et voi niinku nähdä sitä, koska se horisontti kaareutuu sinne niinku meren taakse. Niin. Islanti on niin siellä piippuhyllyllä, että ihan pikku muutos, niin sä päädyt niinku täysin eri paikkaan. Ja sitten se jotenkin se kuva mulla mieleen. Ja sitten ajattelin, että tollehan niinku tulevaisuuskin tulee. Että itse asiassa sä et voi nähdä sitä, koska niinku se ei ole sun näkökyvyn ulottuvissa. Että se menee sinne jonnekin niinku horisontin taakse. Mutta sitten, että miten niinku pienillä valinnoilla ehkä niinku sä päädytkin ihan eri paikkaan. Että toimiko sä sun omien arvojen mukaan. Tai annat sä aina niinku vähän periksi, että no ei tää nyt haittaa. Tai oikastaan vähän tosta nyt niinku kyseenalaisin keinoin. Niin sitten se niinku sun tulevaisuus muodostuukin ihan erilaiseksi. Tai sitten sun voi olla joku unelma jostain tulevasta, että hei, niinku, että mä näen niinku jotenkin sen Brasilian ihanan niinku sademetsän ja hedelmät ja runsauden. Vaikka mulla ei ole niinku ehkä tietoa siitä, mitä se voisi olla. Ja miten sä sitten ehkä niinku toimit omille arvoille uskollisena ja meet kohti sitä. Niin, että et päädykään sinne ikuisen jään Antarktikselle. Kyllä. Monesti me niinku tiedetään, että se tuntuu oikealta joku asia. Niin. Tai tiedän, että mä haluaisin sanoa, mutta mä en sanokaan. Niin. Niin siinä hetkessä se on niin kuin, mikä se estää meidät tossa. Se on ehkä se meidän häntä ja meidän, siinä on kans niinku, just ne hankalat asiat ovat ne, mitkä kannattaa löytää, koska ne ovat ne esteet. Niin. Jotenkin. Ja sitten saatetaan ajatella, että onkohan se Senecan sananlasku tämmöinen, että jos ei tiedä mihin satamaan on matkalla, niin jokainen tuuli on vastatuuli. Jotenkin tämmöinen näin. Niin tämänkin mä opin muuten keksältä just, että kun purjehtii, niin ja oliko mun myös joku ehkä purjehtija, joka sanoi näin, että nimenomaan niin kuin vastatuulella pääsee nopeiten eteenpäin. Että silloin se purje alkaa niin kuin vetää sitä venettä. Kun mä oon jotenkin aina ajatellut, että se tuuli työntää sitä venettä. Onko oikeassa näin? Vastat en usko. Joo, näin mä kuulin. No tätä voidaan sitten niinku tutkia tarkemmin ja ihmetellä. Mutta että mulla on useampikin sanonut, että vastatuulesta saa niinku sellaista voimaa mennä eteenpäin, että pääsee nopeammin kuin myötätuulella. Jännä. Kun ainakin voi saa käyttää kaikki tuulet energiaksi siinä. Että se on, jos tietää, mihin on menossa. Se on hyvä pointti. Ja ainakin niin kuin lentokone nimenomaan niin kuin nousee parhaiten vastatuuleen. Onko jotain muuta, mitä sä oot oppinut näitä keksijöistä? Tai sä oot sanonut aika monta jo. Joo, no ehkä niin kuin se tärkein on se, että sinne keksintöön ei johda polkua. Että sinne pitää hypätä. Ja se on just se, niin kuin se jousiammunta, että ikään kuin pitää pystyä päästää irti aiemmasta, niin kuin avautua kohti sitä uutta.
Mikä on jotain, mitä tää on hyvä, mä tykkään tosta. Jotain, mitä sä oot oppinut sun vanhemmilta, isältä tai äidiltä. Joo. No siis mä jo viittasin tuossa, että se mun äidin suvun puolelta tulee tää niinku saaristolaisanarkismi. Niin. Anarkismi. Se. Että Mikä saaristo? se on Kotkan ulkosaariston rajalla. Sitten siis mun molemmat vanhemmat on ollut semmoisia aika jotenkin hands-on. Et mun isältä esimerkiksi se, että niinku kaikkea voidaan korjata. Niinku semmoinen valtava luova ajattelu, joka niinku heidän siinä ikäluokassa ja jotenkin sen ajan ihmisissä aika paljon näyttäytyi niinku konkreettisena. Et pystytään niinku koko aika miettimään, että miten jonkun voi ratkaista tai tehdä paremmin tai näin. Niinku konkreettisella tasolla. Jotenkin mun omassa ajattelussa se on sitten niinku mennyt vielä siitä askeleen eteenpäin. Et niinku, mähän mietin hyvin paljon sitä, että miten me voidaan hyödyntää sitä mieltä ja alkaa luomaan niinku tulevaisuuteen uutta. Kyllä. Luetko paljon kirjoja? Mä luen. Mulla oli semmoinen niin väitöskirjan jälkeen semmoinen ehkä, kun väitöskirjaa varten joutui lukemaan niin hirveän määrän. Niin sitten tuli semmoinen, että nyt mä en vähän aikaa lue mitään. Sitten alkoi tulla kaunokirjallisuutta, että nyt saa lukea tätä, ei tarvitse lukea vaan niin jotain niin omaan alaan liittyvää. Joo. Luen. Ja sitten vähän niin kuin tasapainolle, mä oon löytänyt myös äänikirjat. Mutta nyt mä aloitin taas muutamaa äänikirjaa. Esimerkiksi Miki Liukkosen Vierastilaa. Ja siinä oli muuten näin, että ehkä historian sijaan pitäisikin opettaa nuorille tulevaisuutta. Ja kuuntelin vähän matkaa ja sitten mä ajattelin, että ei kun mä haluan ostaa tämän kirjan, että mä haluan niin kuin lukea sitä niin jotenkin hitaasti ja niin kuin eri tavoin. Onko ollut kirjoja sun elämässä, mikä on vaikuttanut suhun? Ei tarvi olla. Tuleeko joku mieleen? Tai kirjailija on ollut kiinnostava? Joo, siis mä tykkään monistakin. Siis mä oon tietysti saaristolaisena puhuttellut kauheasti se Ulla-Leena. Oliko se? Kato, mulla on näin huono nimen muista. Lundbergin tää Finlandia-palkittu. Okay. Pitäisi ihan katsoa nyt, tiedätkö, että ei tule tuohon niin sanottua väärän tavalla se nimi. No, kirjoittaa sen siihen descriptioniin. Joo. Ja sitten viime aikoina luin myös ton Peter Högin Sinun silmiesi kautta. Ja se oli kauhean mielenkiintoinen, just kun se puhui tästä tavallaan niin kuin, myös tästä mielen ulottuvuudesta. Mikä siinä oli se niin kuin idea Sinun silmiesi kautta? Tavallaan siinä mennään semmoiseen niin kuin jaettuun muistiin. Ja se yhdistää siihen niin kuin teknologiaa ja niin kuin muistoja ja mielen kautta näkemistä. Ja sitten yksi niin kuin parhaimpia kirjoja, joista mä niin kuin tykkään aivan valtavasti, on noi David Hawkinsin niin kuin iso kirjasarja. Hän on edesmennyt yhdysvaltalainen psykiatri. Ja erityisesti niin kuin kirjat Letting Go, The Pathway of Surrender. Eli puhuu just siitä, että miten niin kuin irtipäästämällä sitten niin kuin meidän näkökyky aukeaa. Hänellä on myöskin niin kuin kirjat Power versus Force. Että jos me ajatellaan näin, että voima on aina se, joka kutsuu vastavoimaa. Tämähän on niin kuin se maailma, missä me paljon niin kuin eletään. Voiman ja vastavoiman maailma. Mutta power on vähän niin kuin maan vetovoima. Että se vaan niin kuin on. Ja se on niin kuin todellinen voima. Ja miten me voidaan niin kuin avautua siihen. Jolloin niin kuin mä näen, että tässä esimerkiksi horisonttimaisemassa, niin
niin kuin se tulevaisuus alkaa vaan niin kuin avautua. Se on vähän niin kuin talouspaperirulla, joka niin kuin avautuu sieltä. Ja riippuen siitä, että minkälaisessa niin kuin energiassa me ollaan, niin se avautuu erilaiseksi, että se menee kohti joko sitä Antarktiksen ikuista jäätä, jolla me ollaan siellä niin kuin, tosi niin kuin, näköalattomuassa niin kuin, ahdistuksen maailmassa, tai sitten niin kuin, kohti sitä runsautta. Jep. Voitko vielä kerrota tämä niin letting go, koska se on niin keskeinen osa, että miten sen suhteen kannattaa niin kuin tehdä tai ajatella. No, tämä tulee niin kuin Hawkinsille tulee sellainen mallinnus, hän puhuu, että hänellä on tämmöinen niin kuin map of consciousness, jossa on niin kuin erilaisia, vähän niin kuin voisi sanoa värähtelytaajuuksia tai olotiloja tai tunteita. Hän on niin kuin mäpännyt nämä yhteen. Jos mietitään vaikka niin kuin sellaista tunnetta kuin häpeä, niin sehän on niin kuin tila, jos me ollaan märkällä vaikka lattialla. Että meillä on niin kuin tosi vähän elämänvoimaa. Vihassa alkaa olla niin kuin enemmän elämänvoimaa kuin vaikka niin kuin surussa. Mutta monesti, niin kuin, jos meillä on ollut vaikka joku elämän kriisi ja sitten niin kuin surun jälkeen aletaan tuntea vihaa, mulla oli ainakin tämmöinen kohta elämässä, niin mä ajattelin, että eikö niin kuin parempaan pysty? Tulee vihaa. Olet niin kuin kriittinen siihen. Niin, mutta ennen kuin mä tajusin, että tämähän on niin kuin paranemisprosessi, että mun elämänvoima lisääntyy, niin Hawkinsilla niin kuin rohkeus toimii ikään kuin tämmöisenä portinvartijana. Että jos meillä ei ole rohkeutta, niin me ei päästä kohti niin kuin niitä olotiloja, jossa meidän elämänvoima lisääntyy. Että me ikään kuin, väistellään koko aika niin kuin, kiusallisia tilanteita tai me väistellään niin kuin sitä boksin reunaa. Siis on sitten niin kuin letting go, siihen liittyy acceptance. Joo, siihen liittyy anna sen tulla, mitä tulee. Että sä annat tulla sen, vaikka niin kuin sen surun, tai sä annat tulla sen vihan, että sä työskentelet sen, niin kuin sen energian kanssa. Mitä se tarkoittaa työskennellä sen energian kanssa? Se ei tarkoita tavallaan niin kuin sitä, että jos sä oot vihainen, että sä menet nyt niin kuin purkamaan sen vihan just niin toisiin ihmisiin. Koska se viha on vaan niin kuin tavallaan se sun boksin reuna. Ja mä sanoisin tuohon, että eri ihmisillä voi olla niin kuin erilaisia menetelmiä. Mutta mulla se menetelmä on ollut semmoinen, että kun mä oon jotenkin tottunut aika nuoresta niin jotenkin sivuuttamaan semmoisia epämukavia tuntemuksia, siis niin kuin aika tehokkaasti ole sellainen niin kuin teflon, että okei, niin kuin toi oikeasti loukkasi mua, mutta ei tunnu missään. Niin toihan ei ole kauhean niin kuin terve tapa. Mutta mä jouduin sitten, jotta mä sain niin kuin sit tunteesta kiinni, niin mä joudun oikeastaan niin kuin aktivoimaan sitä mielikuvaa. Tiedätkö että tommonen tilanne, joka tapahtui. Ja sen sijaan, että mä olisin jotenkin siirtänyt sen sivuun, niin mä otin sen niin kuin takaisin. Hei, mä kehollisesti tunnen, mitä siinä kävi. Mitä tässä tapahtui. Jälkikäteen. Niin, enkä niin, että mä syyttelen jotain muuta. Ne on ikään kuin, paperinukkeja tai statisteja. Niille on niin kuin merkitystä vaan sillä mun omalla tunteella. Ja nyt mä työskentelen tämän tunteen kanssa. Ihan niin kuin pohjamutiin myöten. Ei niin, että mä analysoisin, vaan niin kuin kehollisesti jotenkin tunnen sen. Ja lohduttavaa siinä tilanteessa on se, että yleensä se yksi tunne ei kestä kuin ehkä 15 minuuttia. Niin. Saattaa olla, että sieltä tulee kuin toinen tunne. Mutta mä oon niin kuin vaan sen äärellä, ilman että mä yritän tehdä mitään. Mä vaan tunnen tämän. Ai, että sattuu. Ja mä vaan niin kuin tunnen tämän. Ja sitten joka kerta tämmöisen jälkeen, niin on tapahtunut mun mielestä niin kuin ihan ihmeitä. Että mä aina jaksan ihmetellä tätä uudestaan. Että mä saatan esimerkiksi niin kuin keskellä yötä herätä semmoiseen ajatukseen, että hei, tämmöinen idea tuli. Ja mistä tämä tuli? Ja tämä on ihan nerokas. Ja tuntuu, että se tulee niin kuin, ihan niin kuin out of nowhere. Tätä mä oon nyt tehnyt siis vuosia. Ja sitä mukaan, kun mä oon tavallaan niin kuin työstänyt nyt jotakin omia boksin reunoja, niin on avautunut niin kuin uutta näkökykyä. Just, että se niin kasvaa molemmin. Niin.
Niinpä, niin kun me päästään tavallaan niin sen rohkeuden jälkeen niin niihin tunteisiin ja olotiloihin, jotka lisää meidän elämänvoimaa, niin, ja siellä on ylimpänä esimerkiksi ilo, kiitollisuus, rakkaus, niin se ei ole vaan niin tunne, vaan se on tietoisuuden tila. Se on ikään kuin tila, jossa meidän näkökyky avautuu. Niinpä se on niin kuin todellista voimaa. Eli se ei ole enää vaan niin kuin taistelua, vaan se on niin kuin keveyttä, näkökykyä, hyvinvointia, onnellisuutta. Ja mun mielestä niin kuin näiden yhteyttä ei tässä ajassa jotenkin niin kuin tarpeeksi ymmärretä, koska se meidän niin kuin historiallinen näkökulma on just se, että nyt lapioidaan tai taistellaan tai vaan niin kuin marttyyrinä tehdään tai puurretaan. Jep. Tai nykyaikana, että haetaan vaan ne positiiviset asiat. Niin. Jos on jotain tuntuu pahalta, niin ei jäädä sen, vaan siirretään pois tai lääkitään tai sivuutetaan. Mutta ihan kertaksi se annat sen tulla ja ei sen enempää niin kuin prosessia. Se on se tunnet ja se olla sen kanssa ja se on riittänyt. Se, niin kuin, se niin kuin kehollinen niin kuin sen asian jotenkin äärellä oleminen. Että sitä ei tarvitse niin kuin jotenkin järjellä lähestyä. Se kuulostaa niin simppeliltä, että voiko näin olla? Se on niin simppeli, että mä niin kuin joka ikinen kerta aina mietin, kun sit sen jälkeen tulee niin kuin se täysin uusi laajentuminen. Tai mä saatan niin kuin aamulla herätä niin kuin semmoisen, että mulla on päässäni joku keksintö. Mä ajattelin, että näinkö se toimii? Mä niin kuin joka kerta aina niin kuin ihmettelen, että voiko tämä olla totta. Toi on mun kokemus siitä, mutta jälleen mä niin kuin sanon, että sen sijaan, että jotenkin ajattelisin, että asioiden pitää olla totta tai näin, niin kokeile ja testaa ja katsoo, mikä toimii mulla. Se on paras tapa. Hyvä pointti. Mutta esimerkiksi yhdelle mun ystävälle niin mä puhuin tästä Hawkinsista ja tästä on jo pari vuotta aikaa ja sit hän oli etsimässä niinku uutta asuntoa alueelta, josta on niinku vaikea saada vuokra-asuntoja ja sitä laittoi mulle joskus pari viikkoa myöhemmin viestin, että et arvaa mitä kävi. Olin kävelyllä, törmäsin koiran ulkoiluttajaan, aloin juttelemaan sen kanssa ja sen äiti oli just viety jonnekin hoitokotiin. Ja sitten se oli kysynyt, että no hei, että mitäs te teette niin kuin sille asunnolle, joka oli niin kuin hänen asuntoaan vastapäätä, mutta paremman kokoinen ja niin kuin, niin kuin sillä tavalla hänelle niin kuin parempi vaihtoehto. Ja hän sanoi, että ei he tiedä. Ja hän oli sanonut, että vuokraa se mulle. Ja sitten hän oli vuokrannut sen. Ja tämä tuli niin kuin, ihan näin. Ja sitten mä sanoin tälle mun ystävälle, että ootko sä tehnyt sitä David Hawkinsin menetelmää? Sitten se sanoi, että itse asiassa on. Ja sitten mä sanoin, että no ei mikään ihme. Että se on niinku, joka kerta tulee sellainen olo, että what are the chances? Että hänen vuokrasopimus oli päättymässä ja hän tarvitsi niinku 2 viikon päästä uuden asunnon. Ja sitten hän niinku törmää koiran ulkoiluttajan, jolla on just niinku täydellinen ratkaisu hänelle. Maailma. Niin. Vähän niin kuin, että miten tämä voi toimia näin? Niin kuin kannustaisin kokeilemaan. Onko sulla ollut kuinka hyvin mennyt tämä niin kommunikointi ihmisille? Kuinka moni oikeasti kokeilee ja ottaa niin kuin itse, mikä on toiminut ja mikä ei? Siis, ehkä siis mä sanoisin näin, että kyllä nyt niin kuin viimeisen 10 vuoden aikana niin jotenkin koko ajan ihmiset on kiinnostunut vähän enemmän ja enemmän. Ja vähän en tee niin kuin missään mitään markkinointityötä, en soita kenellekään myydäkseni jotain, vaan niin kuin kaikki menee aina toisinpäin. Jotenkin tämä virta on siihen suuntaan. Niin. Tämä on tosi kiinnostava ja hauska keskustelu. Olen nauttinut.